Savua, melua ja jännitystä. Tietysti myös vauhtia, kun kiihdytysajajat ottavat mittaa autoistaan ja toisistaan motoparkissa. Virtasalmelle Pieksämäen lähelle on heille rakennettu oma paratiisinsa. Siellä yli 100 aktiivista kiihdyttäjää viettää 5 kesäviikonloppua ja pyrkii ajamaan varttimailin, eli reilun 400 metrin matkan mahdollisimman nopeasti. Kilpailuluokkia on 10. 6 autoluokassa kiihdytetään niin vakioautoilla kuin huippuunsa viritetyillä metanolia polttoaineena käyttävillä autoillakin. Paitsi nelipyöräisiä, radalla nähdään myös moottoripyöriä 4 eri luokasta. Lajin juuret ovat Yhdysvalloissa, mistä se on levinnyt viime vuosina Ruotsin kautta Suomeen. Pohjolassa myös tytöt ovat kiinnostuneet lajista. Yksi heistä on Anita Mäkelä. 86 vuonna Hangon katuautokilpailuissa luvattiin nopeimmalle naiselle semmoinen erikoispalkinto. Ja poikien kanssa vähän puhuttiin ja vähän niin kuin leikkimielellä ajateltiin, että eiköhän lähdetä kokeilemaan, että jos tämmöinen sitten saataisiin kotiin tuotua. Ja siinä kävi niin hienosti, että tämä palkinto tuli kotiin ja siitä jäi varmaan semmoinen kipinä sitten, että teki mieli vaan kokeilla lisää. No, mä olen pyörinyt näiden Amerikan autojen kanssa semmoisen pienen ikäni ja siitä ehkä ihan niin kuin luonnollisena kiinnostuksena tulee niin kuin kokeilla, että miltähän se tuntuisi ajaa vielä luempaa. Ja miksi olet ollut kiinnostunut Amerikan autoista? Niin, sitä sopii varmaan ihmetellä, että ei kai siellä ole mitään selitystä, että ne kiehtoo ja ne viehättää ja niiden parissa niin kuin touhua tosi kivoja ihmisiä. Eli että mä viihdyn näiden ihmisten kanssa. Mikä saa kananjalostajan ahtautumaan pieneen koppiin ja ajamaan 250? Niin, ehkä se on se riivaamisen rajaton riemu. SM-titteliin tarvitaan menestyminen 5 osakilpailussa. Heinäkuussa vuorossa oli niistä 3. Ensimmäisessä kisassa Anita oli ottanut varaslähdön ja toisesta kisasta tuli voitto. Samaa tarvittaisiin nyt. Ennen kuin yhtäkään ajoa voidaan tehdä, on se vaatinut satojen tuntien työpanoksen, jotta auto olisi huippukunnossa. Sama työ jatkuu kilpailuvarikolla. Osoittautuukin, että menestyvän naisen takaa löytyy tällä kertaa peräti 4 miestä. Se on ehkä vähän sama juttu kuin jonkun bändin kanssa, että se laulusoliste on useimmiten siinä etualalla ja ne bändin pojat siellä taka-alalla. Tässä on ehkä vähän samanlainen asetelma. Eli ilman hyviä poikia, niin enhän mä pääsisi edes sieltä radan päästä takaisin varikolle. Simo on mun tiimin päämekaanikko ja Simo vastaa siitä niin, että tämä koko kone ja kokonaisuus toimii yleensä ottaen. Simo hankkii tarvittavat osat, Simo katsoo, että mitä milloinkin tarvitaan ja hoitaa sen käytännössä ja yleensä ottaen kaikki nämä Helsingin pään hommat niin on niin kuin Simon käsissä. Simon oikeana kätenä on Tsuko ja Tsukon avustuksella tapahtuu koneen säädöt, koneen tarkistukset, koneen kasaukset useimmiten. Tsukon tehtäviin kuuluu myös olla takasteitsinä lähdössä, eli katsoa, että mä pystyn peruuttamaan auton takaisin siihen pitoalueeseen, mistä mä oon lähtenyt. Allun tehtäviin kuuluu huolehtia yleensä ottaen pakkauksesta. Hänellä on semmoinen tavaralista ja hän katsoo, että kaikki tavarat on aina tämmöiselle pitkälle matkalle lähdettäessä mukana, eli ei ole jäänyt joku oleellinen asia sitten johonkin tallille tai muualle. Allu hoitaa myös useimmiten etusteitsin.
Kripe on niin sanottu bodyguard, eli hän huolehtii turvallisuudesta. Me pakataan Kripen kanssa yhdessä jarruvarjo. Kripe huolehtii, että mut on turvallisesti kiinnitetty turvavöihin. Mulla on kädet sidottu kiinni, eli kaiken tämän puolen. Tehdäänkö koneelle jokaisen lähdön jälkeen uusi huolto? No, jokaisen lähdön välissä tehdään tietyt tarkastukset ja jos mitään muuta ei ilmene, niin silloin ei tehdä isompaa. Kisojen välissä sitten yleensä puretaan enemmän ja tarkistetaan. Kyse on lähinnä siitä, että tehdään tarkistuksia, että tekniikka varmaan pelaa, koska se on aika viimeisen päälle kireäksi vedettyä tekniikkaa. Että ollaan varmoja siitä, että kaikki aina toimii. Moottorina on ihan Chevroletin 5,7 litran V8 moottori ja kaksivaihteinen automaattivaihteisto. Ja tekniikka on lähinnä vaan sitä varten suunniteltu, että auto kiihtyy nopeasti varttimallin matkan. Että on periaatteessa ihan itse rakennettu? No sanotaan, tietystä osista modifioimalla on rakennettu, että tehtaan osista rakennettu. Miten paljon tämä kiihtyy? Tämä kulkee, tähän mennessä parhaiten kulkenut varttimaalin 8,43 sekuntia. Loppunopeuden ollessa 257 kilometriä tunnissa. Eli tämä kiihtyy 0-100, sanotaan sekunnista 2. Mitä eroa tässä on, tai yhteistä on tavalliseen perheautoon verrattuna? No ehkä voidaan sanoa, että 4 pyörää ja moottori on. Miten paljon tehokkaampi tämä on kuin perheauto? Tässä on sanotaan ehkä 5 kertaa enemmän tehoa kuin tavallisen perheautomoottorissa. Ja kova kamppailu on tiedossa. Miten paljon tämä kuluttaa yhden lähdön aikana? Lähdössä menee semmoinen 2-3 litraa valmisteluineen ja jos miettisi, niin 100 se veisi tommonen 600 litraa sitten. Heinäkuun kilpailuviikonloppu oli samanlainen kuin kaikki muutkin. Lauantaina Anita ajoi 4 starttia. Tuloksena luokkansa nopein aika. Tie sunnuntain finaaliin oli nyt varma, ja sen voitto toisi arvokkaita lisäpisteitä Anitan tavoitteeseen saada Suomen mestaruus. Sunnuntain lähtöjen välillä aikaa on vajaa tunti. Sinä aikana auton tekniikka huolellisesti tarkastetaan. Tässä harrastuksessa turvallisuudesta ei saa tinkiä tippaakaan. Jarruvarjon huolellinen pakkaaminen on yksi näistä asioista. Tässä laitetaan tosiaankin tämä jarruvarjon hihna tänne pieneen tilaan. Eli tämä huppu on niin ahdas, että jarruvarjo mahtuu sinne justiinsa. Ja Kripe tekee täsmällistä työtä ja sen takia nämä narut laskostetaan tällainen säntillisesti. Se on idiootti varma ja me tehdään se semmoiseksi, että se aina aukeaa. Mulla on tulenkestävät alusvaatteet, mulla on kaksinkertainen haalari. Periaatteessa mun pitäisi kestää 2 minuuttia tuleen näillä varustuksilla, mikäli tapahtuu tämmöinen katastrofi sitten. Tässä Kripe tosiaankin huolehtii näistä turvavöiden kiinnityksestä. Mulla on 5 turvavyöt, mitkä mä saan auki yhdellä liikkeellä. Kripe kiristää mut turvavöihin, eli mä en pysty liikahtamaan juuri milliäkään sieltä ilman, että noita aukastaan sitten. Mä koen sen turvallisena, koska mä tiedän, että kun mä avaan jarruvarjon ja jos on vähänkin löysää, auto pysähtyy ja mä jatkan matkaa. Ravistettavainen käyttöä, Kripenä sanoo. Alavyöt on niin tiukalla kuin ne saadaan ja ylävyössä on sellainen pieni liikkumavara, että mä saan suunnattua katseeni eteenpäin. Ja tässä laitetaan nämä arm trapsit, eli onnettomuuden sattuessa, koska tässä ei ole mitään kattoa tai seiniä, niin mun kädet ei lennä tämän korin ulkopuolelle. Heinäkuun viikonlopun toinen päivä on lopuillaan. Edessä on finaali. Siinä Pohjanmaalta oleva Ulf Lidman saa vastaansa luokkansa ainoan ja radoilla vielä harvinaisen kilpailijan naisen. Mä ajan lähtöpaikalle ja allu näyttää seis. Mä tiedän, että mä olen silloin niin kuin oikeassa paikassa aloittaakseni vesityönautin. Eli renkaiden alle heitetään vettä. Ne kostuvat ja joten tämmöinen renkaiden lämmitys on helpompi suorittaa ja ne lämpiävät helpommin. Itse ja tässä tapauksessa Allu juoksee eteen ja näyttää mulle, mihinkä suuntaan mun pitää kulloinkin niin kuin peruuttaa autoa. Mä en näe tästä autosta
juuri ollenkaan sivulle, saatika sitten taaksepäin. Eli että mä en yhtään tiedä, kuinka pitkälle mun pitäisi peruuttaa, jos ei olisi etusteitsaajaa. Sitten tapahtuu tosiaankin liimojen laitto. Tsuko kaataa trackbitea, eli tämmöistä vartavasten tehtyä ainetta renkaiden eteen. Alu näyttää vähän eteenpäin ja pyöräitä renkaat liimassa. Näin. Sen jälkeen tapahtuu renkaiden kuivauksia. Eli tämä märkä liima kuivataan tavallaan pois. Ja Allu näyttää mulle niin monta kertaa, kunnes siinä alkaa olemaan niin kuin kunnonpito. Sitten tapahtuu hienosäätö, eli että auto on varmaan suorassa ja Allu näyttää, että anna mennä. Sitten mä laitan niin sanotun transbreakin päälle, eli se auto pysyy paikallaan. Sitten tämä joulukuusessa alkaa valot menee 0,4 sekunnin välein alaspäin. Kun mä näen viimeisen keltaisen, mä laukaisen transbreak-nappulan, painan kaasun pohjaan ja auto lähtee liikkeelle. Simo yleensä kertoo mulle, että missä vaiheessa mun pitäisi vaihtaa. Useimmiten se on ehkä noin 9400 kierrosta. Mä vaihdan siinä kohtaa 1-2 ja maaliviivalla ne kierrokset ovat suurin piirtein saman verran. Sen jälkeen mä avaan oikealla kädellä jarruvarjon. Mä huomaan, että jarruvarjo aukesi. Mä vaihdan vapaalle, sammutan moottorin, laitan vesipumpun päälle. Niin, eli kaikki tämä tapahtuu vain tämän 8 sekunnin tähdellä. Viides kana. 12.93. 12.93. Mitä sä teet täällä? No, tää on mun ammattini olla kananjalostaja. No mitä yhteistä on kanan jalostamisella ja kilpaajolla? Ehkä kumpikin vaatii erittäin paljon huolellisuutta ja tarkkaavaisuutta. Ajamisessa kaikki tapahtuu 100-osa ja 1000-osa sekunnin tarkkuudella. Täällä taas kun on kysymyksessä geenit ja sukupolvet, niin se pitää olla ehdottoman oikein. Eli täällä ei saa mennä mikään taas vikaan, muuten se tuhoaa sen koko perimäketjun. No mikä olisi ensimmäinen reaktio, kun Anita rupesi kertomaan, että hän lähtee tämmöistä harrastamaan? Niin. Mä ajattelin, että kyllä Anita on aika järkevänä ollut siinä sillä, että se tietää, mitä se tekee. Että kyllä vähän jarruteltiin alkuun, että onko toi nyt oikein tarpeellista ja järkevää. Mutta ei auttanut. No kyllähän niin kuin sitten oli perusteita hänellä ja ehkä sitten vastapainoa tälle työllekin se on jollain lailla, että on niin kuin erilaista. Näkikö se jo aikaisemmin, että Anitalla on tämmöisiä haluja ajamiseen, eli kun hän oli nuorempi? No kyllä se meidän lapsista sellainen teknillisin oli aina, että se niin kuin varmaan noiden autojen kanssa eniten niin kuin touhusi. Mä koen tämmöisen turvallisuuspuolen erittäin tärkeäksi ja mä osaan arvostaa sitä kenties sen takia, että mä olen itse joutunut pahaan onnettomuuteen viime syksynä. Englannissa syyskuun lopulla me oltiin ajamassa Santapodin radalla ja 250 loppunopeudessa mä heitin auton ympäri ja mä olin aikamoisessa pyörityksessä sen jälkeen. Tämmöinen pitkärunkoinen auto, kun se lähtee heittelehtimään, niin sitä on hirveän vaikea enää suoristaa sen jälkeen. Kun se lähti heittelehtimään maalin jälkeen, nokka lähti niin kuin oikealle vähän niin kuin sladiin sillä seurauksella, että se kaatoi koko auton ja mentiin sekä nokan että moottorin takakautta ympäri sitten. Tässä näkee, kuinka hyvin nämä kaikki turvavarustukset suojaavat ihmistä. Tämä turvakehikko, mikä pitää kestää ympäriajon, niin se kesti. Kypärä aiheutti, että mulle ei tullut mitään aivotärähdystäkään, vaikka sentään vauhtia oli yli 250 kilometriä tunnissa. Määrätietoinen ponnistelu tavoitteeseen merkitsee kesäaikaan kaiken vapaa-ajan uhraamista tälle harrastukselle. No, hyvää päivää, hyvää päivää. Harrastus kysyy paitsi aikaa, myös rahaa. Se on hankittava sponsoreilta.
Miten paljon sitä menee aikaa tämän harrastuksen kanssa? No koska mä asun Vilppulassa ja pojat ja auto on Helsingissä, niin tietenkin kaikki viikonloput ja kaikki niin kuin liikenevä aika. No sen lisäksi Vilppulasta käsin mä pystyn hoitamaan kaikkia semmosia niin kuin puhelimitse hoidettavia hommia ja niin päin pois. Mutta sanotaan, että kyllä pojilla menee niin kuin huomattavasti enemmän aikaa tämän niin kuin auton laittamisen kanssa. Ajaisitko, jos olisi perhe ja oma lapsi? Eikä ne hidastaisi ollenkaan, vai? Kyllä tämmöisessä harrastuksessa kymmeniä tuhansia kuluu. Ja tämmöinen harrastus rahoitetaan hyvin pitkälle niin kuin sponsoreiden turvin. Ei varmaan kukaan ihan tuosta noin vaan anna rahaa. Eli mikään rahan saaminen ei ole ikinä helppoa. Mun mielestä on erittäin vaikea myydä itseään ja se on erittäin vaikea tilanne ja vaikea kertoa olevansa hyvä jossain, että saa sen niin kuin asian sieltä esille. Miten sponsori hyötyy Anita Mäkelästä? No me saadaan sitä kautta myönteistä julkisuutta omille tuotteillemme ja voidaan hyödyntää sitä omassa markkinoinnissa. Ja Suhonen ajaa Sunnuntai-aamu ja edessä viimein finaalipäivä. Lauantain lajitteluajossa Anita sai toiseksi nopeimman ajan. Kun on huono tuuri, voi käydä näin. Lauantaina nopeimman ajon ajaneen auton matka päättyi näihin savupilviin. Ajot oli siltä viikonlopulta ajettu. Anitalle tavoite Suomen mestaruudesta on taas lähempänä. Finaalipäivän ensimmäisen starttiin lähtöviivalle Anitan vierelle asettuu helsinkiläinen Aulis Lähde. Voittaja jatkaa. Jälleen jokaisen startin jälkeen auto tarkistetaan. Finaalipäivän toisessa lähdössä Anitan kanssa lähtöviivalle saapuu Pieksämäen Jari Suhonen. Mutta näin käy. Suhonen otti punavalon ja auto hyytyy lähtökuoppiinsa. Anita ajaa varmasti maalin saakka ja on mukana finaalissa. Sunnuntai on mennyt putkeen. Anita on ajanut oman ennätysaikansa ja jäljellä viimeinen koitos. Vastassa on taas Pohjanmaan Ulf Lidman, joka on kesän ajan tiiviisti hävytellyt Anitaa. Sä olet tänään uuden oman ennätyksen vai? Joo, se oli 9.40. 9.40. Ajatteliko sitä, että ajaa naista vastaan, kun ajaa Anitaa vastaan? No kyllä se on sama, jos se on mies tai nainen, se on kilpailu. Eli ei harmita, vaikka häviää naiselle? No ei, se on kyllä sama kilpailu ja muuta. No mikä sun oma tunne on nyt ennen finaalia? No toivotaan, että mä voitan, mutta kyllä luulen, että Anita voittaa. Onko tämä enemmän harrastus vai joko tämä alkaa olla totista kilpailua? No tää on totta kai totista kilpailua ja mun mielestä niin nämä mun pojat harrastaa tätä hommaa ammattimaisesti. Me ei olla ammattilaisia kukaan, mutta me ollaan kaikki ammattimaisia ja pyritään hoitamaan homma niin kuin ammattilaiset. Miten sä saat palautteen tästä harrastuksesta? Mulle ehkä palaute tulee ajon jälkeen, kun tiimin pojat tulee niin kuin hakemaan mua. Elikkä silloin kun mä näen, että niillä on, niin kuin, ne on tyytyväisiä mun ajoon, niin se on se mulle niin kuin suurin palaute. Totta kai se hyvin onnistunut ajo tuntuu hyvältä, mutta sen kruunaa se, kun pojat tulee kädet ylhäällä ja sanoo, että hienosti meni.
Anita Mäkelä maalissa voittajana 8-4-5-2 Anitalle. No, totta kai voitto tuntuu hienolta, mutta mikähän se aika oli? 8.45. Nyt tuntuu paremmalta. Oliko tämä ennätys? Ei ollut. 8.43 ettiin äsken, että tavoitteena oli ajaa myös indeksiin tänä kaudella, mutta kyllä me lähellä oltiin. No entäs mitä ensi vuonna? Niin joo, yksi kisa on vielä jäljellä, että me ajetaan vielä Englannissa ja siellä on vielä mahdollisuus kokeilla sitä. Ensi kautena me ajetaan edelleen täällä samalla komppirungalla. Voi kiitos. Elikkä että... Onneksi olkoon. Kiitos myös vastasista hyvästä kaudesta. No näkikö heti, että nyt Anita meni karkuun? Joo, no kun me oli keskellä siellä 200 metriä, siinä mä tiesin, että hän oli edessä niin paljon, että hän voittaa. Kumpi ottaa ensi vuonna toisensa päänahan? No se on minun vuoro. Mutta me taistellaan siitä.